Seos Vespa tässä taas, morjes. Nyt tämmönen pieni mielipide video. Nykyään mielipiteet on aika, ne on aika tärkeitä. Ja hirveästi on nyt nämä pride-jutut kaikki pinnolle, että jokainen saa olla semmonen mitä on. Mut sit samaan aikaan sitten jotkut saa olla, mutta jotkut ei saa olla. Ja sitten erilaisia näkökulmia asioihin, koska on henkinen näkökulma. Eli joku voi olla kokea olevansa nainen, vaikka on biologisesti mies, mutta sitten se on biologinen näkökulma, että hän on biologisesti mies. Pukeutuu naiseksi, on biologisesti mies. Ja meillä on kaksi eri näkökulmaa asioista, ne on mielipiteitä. Mutta jos me katsotaan biologisesti, niin se on fakta, ja me voidaan perustaa se mielipide siihen biologiaan. Jos me katsotaan henkisesti, hän kokee olevansa nainen, niin me voidaan kokea, että se on henkisesti fakta, ja silloin me voidaan katsoa sitä näkökulmasta sitä asiaa. Ja sitten tässä on kaikenlaisia lieveilmiöitä asioissa nyt, että esimerkiksi monet firmat on nyt ruvennut hirveästi mainostaa sitä, että ne nyt on niin kuin pride tälleen näin hirveästi pride. Tämä on joku jungle suis baari muun muassa. Ja, että kuuluuko sitten baareihin, tai se oli tämmöinen smoothie baari juttu, kuuluuko ravintoloihin, firmojen, yritykseen, baareihin, kuuluuko sinne politiikka? Mun mielestä ei. Kuuluuko sinne ihmisten seksuaaliset leikit ja seksuaalinen suuntautuneen sukupuoli? Ei. Koska nyt ei ole kyse pelkästään sukupuolesta, että mies tai nainen tai transu tai jotain, vaan myös seksuaalisesta suuntautumisesta, bi, lesbous, mitä näitä kaikki on. Ja sitten tietynlaiset fetissit ja muut, mitkä on tuolla Pride-kulkuessa selvästi näkynyt, niin sopiiko ne sitten yritysten kuvaan, niin mun mielestä ei. Mun mielestä niin kun yritykset voisivat puhua pysyä politiikasta ja muusta ulkona. Mä niin kun poikotan noita ja sanoin tuonne Jungle Juice Barin Instagramin tästä mielipiteeni. Se keräsi aika paljon siellä tykkäyksiä. Aika moni oli samaa mieltä. Suuri osa on sitä mieltä, että ei kuulu yritykselle tämä homma. Ja sehän on Amerikassa nähty, että Bud Lightin osakkearvo myös laski hirveästi, kun se otti siihen jonkun niin kun transun esittää sitä johonkin sen mainokseen, se otti transun tai jotain, niin kuin sillä, että se brändi muuttuu täysin vastakkaiseksi, niin sehän totta kai se on huono sille brändille. Niin puhutaan tästä, saako olla eri mieltä? Mun mielestä saa olla eri mieltä, yritykset saa myös, jos ne haluaa sekoittautua nyt poliitikkoja ja muuta, niin sen kun sekoittautuu, mutta mä ainakin poikotan niitä, mulla on oikeus kertoa mun mielipiteeni, mun mielestä se ei sovi siihen. Mutta heillä on totta kai oikeus myös vapaasti tehdä, mitä ne haluaa tehdä. Mutta sitten tässä nyt vähän kokeillaan eri juttuja, yritykset vähän niin kuin menee näin ja näin. Mutta esimerkiksi Jungle Juice Bar, niin onko ne oikeasti jotenkin transujen puolella hirveästi ollut? Ei ne halua se hienon lokon siihen ja myydä. Brändää jonkun juotava, että ne saa enemmän myyntiä. Eihän siellä ole työntekijänä ollut yhtään niin kuin tummaa tai transua. Ainakin sieltä kommenteista, kun kävin katsoa, en ole koskaan käynyt siellä itse. Et pahoittelen, jos tässä on nyt virhe, että siellä oikeasti on joku muutama transu tai tumma vaikka töissä. Niin sitten he on vähän niin kuin avoimempi, mutta ainakin kommentista päätellen, niin henkilöt kommentoivat, että ne ei ole mitenkään edistynyt tätä asiaa oikeasti. Eli se on tämmöistä hyvää mielipidevaikuttamista. Mennään tähän videon pääaiheeseen nyt tässä. Eli täytyy tarkistaa tämä poliitikon nimi. Eli Juha Mäenpää. Olette varmaan kuullut nyt tästä hänen keissistään, kun hänet heitettiin tuolta provinssista ulos. Vaikka provinssi mainosti, että sinne pääsee kaikki. Että saa olla mikä sukupuoli ja mielipide tahansa, niin jostain syystä nyt ei saakkaan sitten olla. Ja mä veikkaan, että 90% suomalaisista on tätä mieltä, mitä Juha oli. Eli hänet jätettiin mielipiteensä takia ulos. Mä kerron nyt lyhyesti, aluksi mä käyn tarkemmin läpi. Hänet jätettiin mielipiteensä takia ulos. Ja näin. Eli jos nyt siellä ovella olisi tarkistettu ne mielipiteet, niin 90% ihmistä olisi poistettu luultavasti. Koska nyt niin kuin, tästä on tehty sellainen vähemmistöt vastaan muut taistelu. Vaikka me ei pitäisi hyväksyä se, että me voimme olla eri mieltä silti ja silti olla niin kuin, yhdessä. Ei mullakaan niin kuin, transoja ja muita mitään vastaan. Jos joku haluaa, joku haluaa leikkiä naista, vaikka pukeutua naiseksi kuin mies, niin sen kun tekee, ei mua se haittaa. Mä oon jutellut myös tämmöiselle ihmiselle ja mä hyväksyn ne. Mutta mä ymmärrän silti sen biologisen puolen myös siinä ja siinä on tietynlaisia häiveilmiöitä, mitä voidaan sitten miettiä, että saako sitten tämmöistä mennä vaikka naisten pukuhaneeseen tai muuta, niin siinä on sitten kaikenlaista juttua, koska kaikki, jotkut naiset eivät välttämättä tykkää, se saattaa olla todella kriipiä, että siellä jollain stondaa siellä naisten pukuhaneessa. Ja sitten varsinkin, jos siinä on lapsia tai muuta, niin siinä on kaikenlaista juttua, että
On nimittäin käynyt kaiken maailmisia myös sitten huonoja asioita sen takia, että on niin kuin hyväksytty niitä pukutiloihin. En sano, että kaikki olisi niin kuin sillä, mutta on se vähän outoakin. Mun mielestä siinä pitäisi, koska rajat on rakkautta, johonkin pitää ne rajat vetää. Et kohta me niin kuin voidaan hyväksyä pedofilia ja kaikki, toki se on varmaan ihan ok, niin kuin, ei ole. Ja tässä on tästäkin kyse nyt. Tätä me niin kuin pelätään, että johonkin, missä se raja menee. Et se, että okei, me siirretään meidän voima pois, me siirretään meidän ajattelu pois, me siirretään kaikki, okei, joku saa ylemmänä aina päättää sitten, okei, nyt saa niin kuin yksivuotiaat lisääntyä keskenään tai jotain, tai niin kuin, että jos kaksivuotias sanoo joo, niin sitten joku pappa saa laittaa menet tai jotain. Nämä on ihan kauheat juttuja, eihän ketään halua tämmöisiä. Niin kuin. Mutta annetaan, niin kuin, että siinähän se raja ainakin menee, mun mielestä ainakin menee, niin kuin, että ei. Niin kuin tästä ollaan nyt puhuttu, koska se raja on vedetty alas ja alas nyt. Tämä on se homma. Oletteko ollut tietoisia tästä, että missä se raja, niin kuin, mihin sitä rajaa on koetettu laittaa? Tästä kun nyt joku puhuu, niin saan sen leiman, että olisi jotenkin transfoobikko tai jotain. Ja, niin kuin, tämä ei liity transuihin, tämä sinänsä juttu transihmisiin. Mutta käydään tämä nyt läpi tästä koneelta, niin mennään katsoa. Koska tässä nyt tärkeimpänä asiana me puolustetaan lapsia, me katsotaan, ettei tämä nyt lähde semmoiseksi hötöksi. Että tästä katoaa niin kuin kaikki niin kuin semmoinen normaali ympäriltä, kohta ketään ei tiedä mitä on missäkin. Ja sitten niin kuin lapsetkin pyörii tuolla, kun joku heiluttaa jotain tissejä ja muuta. Niin eihän, mun mielestä se raja menee siinä. Se on se niin kuin mun mielipide. Ja, eli tämä perustuu tämmöiseen Juha Mäenpään artikkeliin, mikä on ihan niin kuin asia juttu. Lasten mielen myrkyttäminen on lopetettava. Eli missä iässä lapsille kannattaisi ruveta puhumaan esimerkiksi seksuaalisuudesta tai jostain seksileikeistä ja muista, niin kyllähän sinne joku raja pitää vetää. Että ei me nyt voida niin kuin ihan, tiedätkö, kaikille. Että kyllä se oppii ajan myötä, mutta lapsen pitää saada olla lapsi, elää normaali elämä. Okei. Opetushallitus on suomalainen opetus- ja kulttuuriministeriön alainen virasto, joka vastaa varhaiskasvatuksen, esiperusopetuksen, aamu- iltapäivätoiminnan, lukiokoulutuksen, ammatillisen koulutuksen, aikuiskoulutuksen, vapaa-sivistystyön ja taiteen perusopetuksen kehittämisestä, tuikin tärkeällä asialla siis. Ja nyt on muun muassa päiväkodissa opetettu unnuttamaan. Ja sehän tarkoittaa, se on vain uusi termi, mikä keksitty runkkaamiselle. Niin miksi semmoista täytyy opettaa lapselle? Eikö se opi se itse, jos on tarvetta jossain vaiheessa? Että ruvetaan pienelle lapselle luomaan tuommoisia mielikuvia. Niin kuin, että ei. Tässä puhutaan tässä opetushallituksessa niin edespäin. Tämän vuoksi täytyy aivan hierostaa silmiä, kun sosiaalisessa mediassa tuli vastaan otteita opetushallituksen verkkosivan sisällöstä liittyen osallisuuteen sekä häirinnän ennaltaehkäisyyn ja puuttumiseen. Okay. Osallisuuteen sekä häirinnän ennaltaehkäisyyn ja puuttumiseen. Opetushallituksen sivulla todetaan sukupuolen moninaisuus aloituskunnan alla seuraavasti. Sukupuolen moninaisuudesta voi jakaa ikätasoisesti tietoa lapsille kertomana esimerkiksi, että joillain pojilla on pimppi, tai omaa, josta kasvaa aikuiseksi naiseksi, vaikka olisi syntymässä määritetty pojaksi. Tämäkin on tämmöinen, että mitä mieltä tästä sitten? Vaikka tuon niin kuin, biologisesta kautta, niin pojalla ei ole pimppiä, koska poika määrittyy sen kautta, että sillä on kikkeli. Tytöllä on pimppi. Henkisesti hän voi olla sitten kumpaa haluaakaan, mutta se on henkinen puoli. Tässä pitäisi sitten erotella se henkinen ja biologinen. Kun aina sanotaan, että jollain voi olla, ei voi olla, jos se on biologisesti näin. Tässä pitäisi sanoa, että henkisesti joku voi ajatella olevansa toista sukupuolta, ja sitä pitää arvostaa. Sitten me puhuttaisiin samaa kieltä. Eli tässä on me puhutaan vähän eri kieltä, niin se on se ongelma tässä. Ja Junnila nyt ajattelee tätä asiaa myös biologisesti, niin mä ymmärrän hänen näkökulmaa tässä myös, että minkä takia hän on sitten joutunut vähän ristiriitoihin näissä. Mutta se, että ruvetaan kertomaan jo niinku pienille lapsille, että pojillakin voi olla pimppi tai on mahdollista kasvaa aikuiseksi naiseksi, vaikka olisi syntymästä määritelty pojaksi, niin tämä kuulostaa mun mielestä vähän sieltä mielenhallilta, että pienenä ruvetaan, niinku, täytyykö tämmöisiä, niinku, onko tämä nyt kauhean tärkeää tietoa sanoa jollekin pikkulapselle, että kyllä susta voi tulla sitten tyttökin jollekin pikkupojalle. Että niinku, jos se haluaa olla, niin okei, joo, siitä voi tulla semmoinen, mutta tarvitseeko sitä ruveta mainostaa tolleen, niinku, häirinnän ennaltaehkäisy ja puuttuminen aloitusjongolla taas kirjoitetaan, jo pienen lapsilla voi kertoa, että jollain pojilla on pimppi tai että on mahdollista kasvaa aikuiseksi naisille, niin edespäin.
Junnila sanoi, että sairasta sanon minä lapsille. Suuretussa ikätasossa tiedossa pitäisi lähteä aivan aluksi siitä, että annettu informaatio pitää paikkaansa. Nyt se näyttää unohtanut opetushallitukselta. Joo, siis no niin. Mä oon tässä Junnilan kanssa samaa mieltä. Tämä ei ole biologisesti oikein. Henkisesti, okei, okay, joo, joku voi kokea olevansa nainen, niin henkisesti se kai on sen omassa identiteetissä kokea olevansa. Biologisesti siis se ei ole. Jos me katsotaan sitä nyt sitten ihan niin kuin realistisesti, niin se voi olla sitten 50% nainen. Eli henkisesti se on, mutta biologisesti se ei ole. Sitten se voi tehdä sen leikkauksen, mutta mies ei voi saada koskaan, miestä ei voi saada tuottamaan munasarjoja, naista ei voi saada tuottamaan spermaa. On tehty erilaisia leikkauksia, on vaihdettu sukupuoli. On ollut semmoinen lötkö, mikä sitten on leikattu jalasta pala sinne, ja on niin kuin naiselle saatu semmoinen siitin sitten tehtyä, niin sanotusti siitin, mikä ei siitä ollenkaan. Se ei rupea seisomaan, ellei sä sitten paina nappia ja sitten sinne tulee jotain ilmaa. Siinä ei ole minkäänlaista tuntoa, ja se ei, niin kuin toimi, se ei toimi kusireikänä, eikä se toimi niin kuin lasten tekijänä myöskään. Eli silloin ei täytä miehen termistöä mun mielestä silloin niin kuin isä. Äiti ei voi olla isä, ja isä ei voi olla äiti. Voihan niitä roolileikkejä vaihtaa silleen, mutta biologisesti ei voi koskaan olla, ja 100% ei voi olla, ennen kuin kehitetään jotain ihme atomivaihto-sielusiirtoteknologiaa, että siirretään sielu toiseen kehoon. Se on mahdollista jo tulevaisuudessa. Hän sitten kommentoi, että pojilla ei ole piippiä, sukupuoli ei ole tunnekysymys, vaan ihmisen ominaisuus. Hän katsoo tästä näkökulmasta, ja mä oon tästä näkökulmasta samaa mieltä, ja mä näen myös sen toisen näkökulman silti tässä asiassa, mutta se on ihmisen ominaisuus, ja siihen kuuluu ne tunteet myös kyllä. Mutta meillä on myös se, että se on ihan normaalia myös olla feminiininen mies. Mäkin olen itse asiassa, mä olen vähän feminiininen. Mä olen täysin hetero ja kaikkea, mutta mulla on feminiinisiä piirteitä mun olemuksessa. Mä olen vähän sellainen lempeämpä tällä, että mä en ole sellainen kauhean maskuliininen esimerkiksi niin kuin lihaksilta ja muuta. Että mä en ole silleen porotuskunnossa kondiksessa, jos katsotaan sitä stereotyyppiä miehestä ja naisesta. Ja samoin on naisia, milloin enemmän maskuliinisia puolia on niin kuin fyysisestikin saattaa näyttää vähän enemmän. Mutta silti se biologia lähtee siitä, että pystytkö sä tuottamaan lapsia vai synnytätkö sä lapsia. Siitä se on aina lähtenyt. Se ei ole siitä miksikään muuttunut, silleen se on aina ollut. Ja nyt me vaan ruvettu katsoa sitä eri näkökulmasta. Mutta me ei voida sanoa, että yhtäkkiä nyt, että onhan 1000 vuottakin, olihan silloinkin niin kuin mieskin pysty synnyttää. Ei ole koskaan pystynyt, ei vieläkään pysty. Nainen voi synnyttää, joka pukeutuu mieheksi, jos sillä on naisen munasarjat, mutta silloin se on biologisesti nainen vieläkin. Eli tässä nyt johtuu ne, että mistä näkökulmasta edelleenkin katsotaan tätä asiaa. Mutta jos katsotaan 100% näkökulmasta, niin ei pysty. Että sä annetaan nyt siihen henkisyyteen 50% ja sitten biologisesti 50%, niin sä et voi olla niin kuin vaihtaa ainoastaan, jos sitä sielusiirtoa ei tule. Mutta sitten voidaan katsoa, että onko sielun persoonalla jonkinlainen henkinen puoli, ja tästähän me puhutaan nyt tämän käytännössä, koska jotkut kokee olemassa sit niin paljon naiset, niin jopa saattaa tehdä jonkun leikkauksia tälleen. Mutta siinäkin pitäisi vetää rajat, että missä vaiheessa on järkevää, koska ihmiset on tehnyt niitä leikkauksia ja hoitoja itselleen ja sitten on katunut niitä myöhemmin. Eli siinä pitäisi olla joku 18 ikäraja tai jotain mun mielestä. Paljon puhutaan paheksuvaikeita, kuten kuuluukin erityisesti Ukrainan sodan takia aikuiselle suunnitusta mis- ja disinformaatiosta, josta ei lapsille harhaanjohtavaa informaatio saa estettä jakaa eteenpäin vielä niin, että sitten on erikseen ohjeet ja kehotukset suomalaisen viraston verkkosivuilla. Joo, se on mun mielestä disinformaatio, jos siinä ei erotella sitä henkistä ja fyysistä näkökulmaa. Siinä pitäisi olla molemmat näkökulmat, se henkinen ja fyysinen näkökulma pitäisi molemmat olla siinä esillä. Ja sitten sitä pitäisi miettiä, että minkä ikäisille tämmöisiä on järkevää edes niin kuin, sitten. Ja varsinkin jos ruvetaan puhua jostain niin kuin sukupuolenvaihtoleikkauksista ja muista, tai mennään pitämällä noissa hörhölyissä niin sanotusti, mä nyt sanon hörhölyksi, saatte sanoa muakin ihan vapaasti hörhölyksi, monet sanoakin, mutta siinä, että kun on näitä demigaadia, mitä näitä on, demipi ja lipstick lesbian ja mitä onkaan. Mä voisin tähän jossain vaiheessa näyttää semmoisen hauskan turkulaisen version siitä, miten on turkulaiset ymmärtää noin. Ja ne ei ole sukupuolisia, vaan ne on seksuaalisia suuntautumisia. Ja se on ärsyttävää, koska niitä on koetettu sekoittaa nyt keskenään. Että niin kuin seksuaalinen suuntautuminen ei ole sama kuin sukupuoli. Eli lesbo esimerkiksi ei ole sukupuoli, tai bi ei ole sukupuoli, tai vitun lipstick lesbian, mitä näitä oli näitä nimiä.
Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta se, semmoinen lippu on erikseen vielä tehty. Okei. Siihen on ajattu erikseen jotain tukea ja niin edespäin. Noin paljon haettu tukea. Ja jokainen voi kuvitella pään sisällä, mitä haluaa. Kyllä hän sanoo myös tämän sillä, että jokainen saa ajatella. Aikuisellakaan niin mielikuvitusmaailman pakeneminen ei ole rikos. Tämä ei vaan tarkoita sitä, että koko muun yhteiskunnan pitäisi leikkiä mukana ja vieläpä vetää lapset yhtälön hämmennettäväksi. Tässä mä oon niin kuin samaa mieltä. Tämä on just se, että tarvitseeko nyt... Eikö sitä voi opettaa sit vaikka yläasteen jälkeen tai yläasteella tai jotain? Niin kuin, että okei, nyt on nää, että no niin voi... Niin kuin, koska lapsi on nuorena, niin kuin alle 7-vuotiaana tai 7-vuotiaasta eteenpäin ja sitä nuorempanakin on todella... Niin kuin, semmoisessa iässä, mihin pystyy, siihen pystyy vaikuttaa todella paljon. Silloin kaikki traumat ja muut muun muassa tulee ja lapsen persoonallisuus kehittyy. Jos siellä lähdetään sörkkiä kaikenlaista, niin, että, niin tulee enemmän mielenterveysongelmia sitten, että pääsee koa ja sitten on elänyt parikin vuotta valheessa, että hei, miksi mä menin tekemään sen leikkauksen, että mä olin vaan tyttö, joka tykkäsi tytöistä. Miksi mä menin leikkauksen, että mulla on tässä heilu joku tämmöinen, mulla on puuttuu tuosta kädestä semmoinen iso pala, kun ne leikkaa tuosta noin, ja sitten jää semmoinen ikuinen arpi, semmoinen kunnon chunkki siihen. Mä en voi valitettavasti näyttää kuvia, miltä se näyttää se poistettu jutska, koska se on todella kamen näköistä touhu. Näyttää Frankensteinilta sen jälkeen koko loppuikänsä. Niin ihmiset on sitten katunut sitä, että ei, mä olin koko ikäni vaan lesbo. Eli 10-20 vuotta valheessa, kunnes mä tajusin, että ei vittu, mä olin vaan lesbo. Mä luulin, että mua ei hyväksytty naisena, että naiset olisi halunnut miehen. Kun pointti on se, että on muita toisia lesboja, tiedätkö, ja on miehekkäämpiä lesboja, feminiinisempiä lesboja. Ne on silti naisia, ne hyväksyvät, että ne on naisia. Niin tälleen se on aina ollut. Tälleen oli lesbot ja homot ja heterot oli aina tälleen, ja oli biit ja tälleen. Nyt on luettu sitten leikkiä sitä, että okei, vedetään leikki vähän pitämälle, vaihdetaan sukupuolta samalla tai niinku... Että mä oon joka toinen päivä lesba, joka toinen päivä hetero. No silloin sä oot bi käytännössä. Niinku, tässä on ruvettu nyt leikkiä, että okei, mä oon gender fluid. Sä oot bi. Myönnä vaan, että sä oot bi. Et jos sä oikeesti jo keskiviikkona oot lesbo ja torstaisin vaikka hetero, niin mitäs sitten, jos keskiviikkona tuleekin hyvänäköinen mies, niin saattaa nopeasti vaihtuakin. Oon nyt ollenkin torstain puolella jo. Tai taas soita mulla tossa 12 jälkeen. Että niinku se on vaan semmoista mindgamea. Tiedätkö, okei, sille voidaan luoda semmoinen oma henkinen termi, sillä on nyt luotu sitten semmoinen gender fluid. Mutta se on bi. Niinku, miksi tätä täytyy tehdä niin monimutkaisemmaksi, koska jos sä lähdet tekemään siitä sitten muukaan tosta, no niinku, sä teet se fraktaali siitä, niin sitten sä et enää niinku, niin no ei siinkään mitään väärää sitten ole käytännössä. Et jos on joku gender fluid, niin sitten on niinku, joka toinen päivä pukeutuu vieläksi, joka toinen päivä naiseksi ja sit esittää sitä roolia. Käy, niin kuin, mutta onko se sun oikeasti se henkinen puoli, vai onko se semmoinen, mikä sä otit vain jostain, kun joku sanoi, että onko se oikeasti? Koska mä luulin joskus nuorempana, silloin ennen kuin tämmöisiä juttuja oli niin kuin, missään, että näistä puhuttiin mitenkään, niin silloin kun mä olin varmaan 18-20, aika menee nopeasti, parikymmentä vuotta sitten tyyli, 15-20 vuotta sitten, niin ajattelin, että joo, kyllä mä oon niinku panseksuaali. Että kyllä mä niinku rakastun ihmiseen, että en mä rakastu siihen sukupuoleen, tiedätkö sä? Mä olin niinku ajatellut, että on se ehkä mahdollista, ehkä voi tulla sellainen mies vastaan, että mistä niinku rakastunkin siihen, että en mä voi tietää, tiedätkö sä? No sit meni se 15-20 vuotta eteenpäin, että kyllä mä en tiedä, hetero on koko ajan tässä ollut, että se kortti oli avoinna sen muutaman vuoden, mutta sitten mä niin kuin, en miettinyt sitä enempää, mutta mä ajattelin, että juu, esittäydynkin joskus sillä, että hei, mä oon varmaan niin kuin panseksuaali. Mutta kyllä mä ihan hetero sitten olin. En mä tiedä, ehkä joskus tulee jostain semmoinen, niin se on niin täydellinen mies, mutta siihen vaan kuuluu niin kuin tietyt ominaisuudet, mitä naisilla on. Kyllä te tiedätte just nämä, mistä me puhutaan. Ja se on se seksuaalinen suuntautuminen, joka kuuluu heteroseksuaalinen suuntautumiseen, on se, että kiihottuu tisseistä, perheestä ja vaginasta. Että tämä on se juttu. Niin hänellä oli tämä näkökulma siitä, että pitäisi, niinku, onko tämä nyt ihan oikein niinku lapsilla näin nuorena lähteä esittämään. Ja hän on sitä mieltä, että kyllä pojilla ei ole pimppiä.
Ja mun mielestä biologisesti, jos katsotaan, niin hän puhuu 100% faktaa. Joten hänellä on oikeassa ainakin siihen mielipiteeseen, koska varmaan moni gynekologialääkärikin on tästä täysin samaa mieltä. Ne katsoo ainakin biologisesta näkökulmasta. Et sä voi niin kuin jos sä oot transmies, eikö trans... Mitä vittu tää nyt menee, kun mä aina sekaisin sen. No kuitenkin sä oot mies, mikä pukeutuu naiseksi ja esität naista ja sanot, että kaikille että sä oot nainen. Niin et sä mene silti gynekologille, jos sulle heiluu tuo se. Sä menet sinne toisella puolella. Et kyllä lääkäri katsoo tota ihan biologisesti ja se on ihan järkevääkin. Jos sulla paperissa lukee, että sä oot nainen ja sä ootkin mies ja sit me sut heitetään sinne gynekologille, niin ei se gynekologi osaa siellä mitään tehdä. Jos sä sit repäsee tosta auki, niin saattaa olla vähän kivulias touhu. Mut joo, hän oli tommosen kirjoituksen kirjoittanut. Ja mitä sitten kävikään? No sit tuli nää, kun kaikki halusi esittää niin kaikkien hyväksyvää. Että piti olla sateenkaan eri väriä, että nyt ruvetaan suvaitsemaan kaikki mielipiteet. Niin sit se kääntyikin siihen, että ei hyväksytäkään kaikki mielipiteet. Tunnetaankin ne valtaosa mielipiteet ja sitten hyväksytään vaan ne niin kuin minoritin mielipiteet. Vaikka piti olla semmoinen tapahtuma, mikä on kaikille hyväksytty. Tiedä kuuluuko nämä ulkoilmat pillit tänään, nyt tulee varmaan valkotakkista hakea mua jo. Toi ehkä suorattaa toi mikki noin, toivottavasti. Perussuomalaisten Juha Mäenpää poistettiin festivaaleilta ja siitä nousi palautevyöry provinssijärjestäjä harkitsen jatkotoimia. Kansanedustaja Juha Mäenpää poistettiin festivaaleilta avontaina, aiheesta kertoi ensimmäinen Ilta-Sanomat. Minkä takia hän on poistettu? Provinssin toimissa Marko Kivelä sanoi, että päätöksestä on tullut tunnollisesti palautetta. Joo, no on varmasti tullut, mutta minkä takia? Juha Mäenpää oli saanut kutsun provinssiin, kuten muutkin alueen kansanedustajat. Okei, eli hänellä on käytännössä maksettu lippu, hänet on kutsuttu sinne. Hänen kutsunsa kuitenkin peruttiin sen jälkeen, kun provinssijärjestö sai käsin Ilkka Pohjalassa viikonloppuun julkaistun Mäenpään mielipidekirjoituksen. Käsitekseni hän oli silloin siellä alueella jo, koska sieltä hänet niin kuin talutettiin ulos sieltä. Niin kuin tämä on vähän ehkä väärin tässä muotoiltu, mutta joka tapauksessa, jos tämä on kaikille tämä tapahtuma ja tämmöinen kutsu sitten perutaan, mikä on ilmaiseksi annettu, niin mitä sitten, olisiko sitten myydytkin liput pitänyt sitten, tarkistetaanko sitten mielipideovella niin kuin myydyissäkin lipuissa vai koskeeko tämä nyt vaan sitten kutsuja? Että kyllähän tämä niin kuin sama keissi on, että kyllä syrjintä on se sitten kutsu tai maksettu lippu tai mitä tahansa. Kutsun vastaessa edustajat sitoutuvat noudattamaan arvojamme, joita ovat tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja monimuotoisuus. Ai ja, että heillä on tämmöiset arvot, no ei ihan siltä vaikuta. Haluamme tarjota kaiken syrjistä vapaan turvallisen festivaaliympäristön luettelee provinssin toimistaja Marko Kivelä. Eli tämän kirjoituksen takia, koska hän katsoo asiaa biologisesta näkökulmasta, ajattelee, että niin kuin nuorten lasten aivoja ei saisi sekoittaa tällä hömpötyksellä. Ja että johonkin pitäisi se, niin kuin se ikä vetää, että pitäisi miettiä asiaa vähän niin kuin tälleen. Ja hän katsoo biologisesta näkökulmasta. Eikö tämä ole ihan sama keissi kuin olisi sitten jollain festarilla, jossa, että hei, hän on Pride, ollut Pride-kulkuessa, niin hän ei pääse sisään. Että hän uskoo tähän henkiseen sukupuoleen, että sehän on hömpötystä, että ulos. Että tämä on ihan sama keissi, vaan toiseen suuntaan. Että nyt jos ei ole mitään tasa-arvoa ja tasa-arvo tarkoittaa sitä, että kaikki on tasa-arvoisia. Yhdenvertaisuus tarkoittaa sitä, että on yhdenvertaisuus. Kaikki on siinä monimuotoisuus. Se ei ole tasa-arvoa, jos saatat niin kuin kolikon toisen puolen heität, irrotat menemään. Se ei ole tasa-arvoa, tiedätkö? Se ei ole enää kolikko silloin. Siitä puuttuu se tasapaino ja se yhteys. Sitten se ei ole yhdenvertaisuus myöskään, jos saatat kolikosta toisen puolen pois. Se ei ole enää yhtenäinen. Se ei ole monimuotoista enää. Siinä on vaan se kolikon toinen puoli. Meidän pitää ymmärtää aikuiset ihmiset se, että meillä voi olla erilaisia näkökulmia, voi olla A, B, C, D, E. Ja kyllä, siellä on paljon A, B, C, D, E. Mutta sitten voi olla myös se alkuperäinen normaalin valkoisen heteron näkökulma. Ja sitten jonkun gynekologian lääkärin näkökulma. Se voi olla ihan hyväksyttävä, ihan yhtä hyväksyttävä kuin se henkinenkin näkökulma. Joten jos tässä on niinku ruvettu
hän ei ole siellä alueella mitään niin kuin häirinnyt tai lähtenyt tappelemaan tästä asiasta. Hänellä on menty sanomaan tästä ja on poistettu sieltä alueelta. Kivelä ei muista, että vastaava kutsuveron poistamisen aiemmin kuin tapahtunut aivan. Aikaisemmin ei ole ketään poistettu minkään mielipiteen perusteella. En tiedä, ehkä jotain natseja joskus heitetty ulos, en ole joskus tosta kuullut. En tiedä, onko nykyään silleen, että ei saa sitten olla sitä jotain määräkravattiika vai miten tämä menee sitten. Sehän oli se joku, mikä se oli se juustokoira. Jotain näitä, tiedätkö se eläimiä, kun siihen voidaan liittää mitä vaan, jos joku sanoo jotain, niin sitten se on kaikki natseja, tiedätkö. Mut joo. Kohta varmaan niin kun ei pääse, riittää varmaan, että jos on valkana heteromies, niin täytyy laittaa joku sateenkaari kaulainen, että sitten täytyy esittää jotain homoa, että pääsee johonkin sisälle. No hän sitten on päättänyt, että hän ei ole rikkonut mitään arvoja. Jos hänellä on omat mielipiteet ja tälleen, niin eikö hänellä saa olla ihan yhtä lailla mielipiteet kuin muillakin. Ja kyllä tästä on monet myös ihan transihmiset on puhunut siitä myös, että semmoinen lasten gruumaus muun muassa ei ole oikein. Että ne on myös ollut huolissaan siitä, että jotkut on käyttänyt sitä, että ennen oli kunnon, tiiäks, transut oli transuin, ne puketus vaan niin kuin miehiksi, ja tiiäks, ne halusi nimenomaan sitä, että ne luullaan, että niin kuin mies pukeutuu vaikka naisesta, tai sanon, vaikka nainen pukeutuu mieheksi. Niin se halusi, että sitä luullaan mieheksi, ei se sanonut, että se on mikään trans, vaan sanoi, että se on mies. Ja that's it. Kun siihen kuuluu se, että se luultiin, että se on se, siihen kuuluu siihen juttuun. Ja nythän ne on niin kuin kaikki vaan niin kuin, sitä käytetään vaan korttina siihen, ja nyt niin kuin käytännössä on tapahtunut niitä häiveilmiöitä tässä sitten, että on niin kuin pahimmillaan lasten ahdisteluja sitten tapahtunut tuolla. Valitettavasti. Ja onneksi vähän, mutta jonkin verran. Niin näistä on myös sitten nämä oikeat transut, no ei voida nyt jakaa oikeisiin, mutta siellä on myös niitä, mitkä feikkaa vaan sen takia, että ne pääsisivät naisten pukuhuoneeseen. Mä voisin heittää nyt perukin päähän ja sanoa, että mä oon niin kuin trans, mä pääsisin sinne. Jos mun sanottaisiin jotain, niin mä voisin sanoa, että hei mä oon trans. No ei helppoa sen tiiäks ollut jollekin. Siellä on tapahtunut tämmöisiä keissejä. Just näin kuvaa nimittäin tuolla netissä, missä oli semmoinen lihava mies, oli vaan perukki päässä ja huulipuna ja sitten semmoinen mekko ja sitten stondas oli naisten pukuhuoneessa. Niin ei ole kauhean kiva fiilis, että naisilla on tosi creepy fiilis siitä. Että niin kuin naisia tämä koskettaa todella paljon ja lapsia tämä juttu. Ja saa olla mitä on, mutta niin kuin rajat on rakkautta myös. Ne rajat pitää olla tässä keississä ja pitää ymmärtää, että erilaisia näkökulmia ja erilaisia mielipiteitä asioissa. Hän on kiistänyt, hän ei sano, että hän ei ole rikkonut provissin arvoja ja harkitsee viemänsä asiaa eteenpäin. Jos hänellä on oma mielipite, ei hän silloin rikkonut mitään arvoja, jos hän ei ole siellä esimerkiksi häirinnyt jotain tai mennyt, hei menkää sitten nyt ulos täältä, tulette ansioon. Ei vaan, hänelle ei juuri tehty tämä. Se on jännä, että niinku tämmöiset ihmiset, mitkä niinku sanoo, että ne edistää jotain ja ne toimii ihan samalla tavalla. Ja se on valitettavasti tässä meidänkin niin kuin salaitopiireissäkin on tiettyjä henkilöitä, ja siinäkin on tietyt rajansa, ja mä ymmärrän, minkä takia ihmiset toimii, miten ne toimii, mutta mä saan varmaan tästä jonkin verran paskaa niskaa, mutta muun muassa sitten, että kun on näitä sitten, mitkä on saanut damakea sitä, että ne ei ole ottanut rokotetta, tai ne ei ole ottanut piikkiä, niin ne on saanut damaketta, niin sai damakea niiltä, ketkä otti. Niin nyt ne on sitten todella paljon taistelee vastaan niitä, jotka on ottanut sen piikin, jolloin saattaa ehkä olla nyt niitä ongelmia, niitä piikkihaittoja. Niin meidän pitäisi nyt olla niiden tukena, niiden puolella, kenellä on niitä piikkihaittoja, eikä jättää ne nyt omaa ojansa, että hei, mehän varoitettiin teitä tälleen. Okei, joo, voidaan sanoa, että me varoitettiin teitä, me oltiin teidän puolella, mutta me ollaan vieläkin teidän puolella, tämä on se pointti. Että mä en lähde niin kuin syrjiä ketään. Pitää muistaa myös se, että et jos sä teet samaa asiaa kuin se vastapuoli, niin silloin sä oot ihan yhtä paha tavallaan kuin se vastapuoli. Et tässä niinku provissi paljasti, että ei se ole mikään, niinku, se on vaan tämmöinen hyvä signaloija ja ei se ole mikään tasa-arvon kannattaja selvästikään. Eli tässä pitäisi nyt vähintäänkin julkinen anteeksi pyyntö ja vetää niinku takaisin, että kyllä saa olla myös tätä mieltä ja saanko mä tulla nyt tänne? Tässä on poika, kenellä ei ole pimppejä, niin saanko mä tulla sinne nyt? Mä uskon myös, että mulla on moni frendejä, on nähnyt myös, että mä voin sanoa näin, että mulla on monia miesystäviä, kenellä on kikkeli, niillä ei ole pimppejä. Niin saanko tulla, kun mä uskon siihen, että näin on biologisesti myös, tiiäksä? Ja jokainen ihminen, joka tänne on syntynyt naisesta, äidistä.
Jos me katsotaan biologista näkökulmasta, koska se on, siellä on se ainut synnyttäjä tuottaa munasoluja, äiti, nainen, ja sitten on se mies. Me katson nyt edelleenkin biologista näkökulmasta, että mies on se, joka tuottaa siittiötä, sillä on kikkeli, ja se tuottaa niitä lapsia. Tällä se toimii. Mutta jos me ruvetaan hörjellä sekoilla, niin ei vekkää, että syntyvyys laskee oikein. Ja olkaa edelleenkin mitä olette, mutta hyväksykää myös toinen sukupuoli. Ja mä uskon, että mun puolella, tai tässä mun puolella, samalla, me ollaan kaikki samassa pallossa, kun mä katson molemmista näkökulmista tätä asiaa. Mä ymmärrän. Ymmärretään kyllä toisiamme. Ja tiedän, että moni trans on myös tässä samaa mieltä. Että nää olisi ehkä voinut mennä kysyä jolta, että onko ok, että tää tyyppi on täällä. Luultavasti, että joo, tulkaa tänne, mä oon, tiedätkö. Että se on kiva, että niinku poistellaan jotain niinku lokoja ja muita, sieltä poistetaan joku musta tyyppi. Mutta ei kysytä silti yhteisöllä, mitä mieltä ne on. Se riittää, että joku valkoinen suuttuu niin kuin jonkun puolesta. Tämä on mennyt ihan hulluksi tämä yhteiskunta. Että pitäisi olla semmoinen, pitäisi oikeasti tehdä joku äänestys sitten joku porukan kesken, että mitä mieltä olette tästä ja tällä näin. Ja nyt jos tämä näkökulma on tämä, niin ilmeisesti mä en sitten promissiin myöskään pääse, kun mä katson enemmän tätä. Mä näen kyllä molemmat näkökulmat, mutta mä katson tätä enemmän kuitenkin biologian kautta itse. Että mä oon niin kuin siellä 70-30. Mä ymmärrän myös sen toisen näkökulman ja mä en tuomitse siitä, mutta promissi on valinnut linjansa. Tämä oli jopa tässä sitten. Mä nyt tähän loppuun sitten pientä huumoria. Älkää nyt sit ampuko mua, mutta missä se on se täällä? Ja tässä on nyt tälleen, kun voidaan leikkiä nyt, että ollaan kaikki myös ääripäät eri mieltä, niin kuin luultavasti ollaankin, mutta sitten on ne ääripäät, mitkä haluaa olla eri mieltä ja haluaa olla oikeassa ja haluaa loukkaantua ja muuta. Ja se pitäisi nyt lopettaa se loukkaantumisleikki ihan niin kuin molemmilta puolilta ja ymmärtää se, että meillä on varmasti paljon yhteistä myös, niin ehkä huumorin kautta voidaan löytää sitä yhteistä linjaa. Eli yksi nimetön henkilö teki tämän tuossa yksi päivä jo. Tässä on seksuaalisten suuntausten selitykset turkulaisittain. Eli gay on homo, biseksuaal on kaliseksuaali, biseksuaal, kaliseksuaali, aseksuaal, aseidenpanija, silloin se aseksuaali on. Gender fluid, eritesukupuoli, siinä on toi fluid. Panseksuaali, better panseksuaali, gender queen, sukupuolikuningatar, transgender, transformeri, non-binäri, ei tykkää binäärivoinnista ja vihamatikkaa. Interseksuaali, internettiseksuaali, bear, karhu. Ja mä en ymmärrä, että niinku, okei, tämmönen, en tiedä mitä tästä tarkoittaa, onko tää joku lihaville ilmeisesti joku kuvaksi sitä. Tässä on tää lipstick lesbia nyt, eli huulipaljon käyttävä lesbo. Mä en tiedä mitä tää oikeasti tarkoittaa, mutta onneksi on tää turkulaisten selitys myös tässä. Straight ally, hetero jalkakäytävä. Toi pitäisi olla varmaan muuten toi takakuja, eikö ally ole se takakuja? Heteroiden takakuja. No. Polyseksuaal, kiihottuu polykoneista. Transseksuaal, ransuseksuaali. Sinne vaan pikkukakkosen terveys. No niin, nyt tulee bannit heti. Aromantik, aromiseksuaali. Autoseksuaal, kiihottuu autoista ja ei voi ajaa manuaalilla. Tähän väliin muuten se, että mun täytyy korostaa erikseen, että en ole mitenkään niin kuin transfobikko tai on mitenkään pridea vastaan tai mitään. Mä ajattelin, että se tuli selväksi. Mä sanoin, että meillä on erilaisia näkökulmia. Ja se, että kun on erilaisia näkökulmia, niin se pitäisi tarkoittaa sitä, että mä oon myös teidän puolella. Jos ymmärrätte, niin te kuulutte sen mun sateenkaan varjon alle. Okei, joo. Romantik, aromiseksuaali, autoseksuaal, kiihottaa autosta ja ei voi ajaa manuaalilla. Polyamoros, kiihottuu useista polykoneista. Agender, sukupuoli, lihtseksuaal, kevyt, niin sanottu laitkolaseksuaali, trigender, kolmisarvinen, lesbian, xena, varmaan tosta lipusta, skolioseksuaal, kihottu skolioosista, bigender, iso lopettaja, niin big ender, iso lopettaja, demiseksuaal, demoniseksuaali, androfilia, kiihottu androidesta ja filosofiasta, kynefilia, gynekologifilosofi, light romantic, kevyt romaaninen,
romaaninen, romanti, niin, romaani, jotain, joo. Neutrois, neutriinoja ois, no toi meni ainakin turkulaisittain, joo. Sellainen video, saa jakaa eteenpäin, jos siltä tuntuu, ja älkää nyt kiihottuko liikaa, tää ei ollut mitään kansanryhmään kiihottamista vastaan, vaan nimenomaan on teidän molempien puolella, ja koska pitäisi laittaa ne kädet yhteen, ja lisätkää sinne lippuun se H, katon LGBTQH, niin sit kato, ollaan kaikki saman lipualla, niin olisi vähän helpompi ehkä yhteydessä toimia siltä aikaa sille, että hei, ette pääse meidän leikkeihin. Oho, kato, tuolla menee hetero. Niinkö tälleen? Eli olisiko semmoinen joku festari, ihmisten festari tai jotain, että kun miettii väriä niin kuin seksuaalista sukupuolta tällä ja suuntautumista. Kato, kun me luodaan sitä vastakkainasettelua vähän itse tässä samalla myös, me poteroidutaan helposti, kun me leikitään vaan niissä yhdessä näkökulmasta, niin katsotaan eri näkökulmista asioita ja luodaan sitä yhteisöllisyyttä ja järjestetään jotkut ihmisfestarit tai joku ihmiskokoontuminen, tiiäksä. Niin, mulla oli täällä yksi toinenkin kuva, mä nyt näytän senkin, koska pakko nyt antaa tähän loppuun vielä valtamedialle pieni nootti, koska ne ei osaa vieläkään laskea. Silloinkin miakkarestakin ne laski ihan tarkoituksella alakanttiin ja nyt on laskettu sitten taas yläkanttiin. Et se on aina vähän mitä niin kuin agenda ajetaan, niin sen perusteella lasketaan ihmismäärät. Eli tässä on tämmöinen iso tapahtuma ollut, niin ollut 50 000 ja 60 000 ihmistä vuonna 1993. Tuossa näkyy, että toi ihan täynnä. Sitten on vuonna 2023 onkin ton verran, niin onkin mukaan 100 000 ihmistä, vaikka ei ole läheskään niin pakattu. Tuossa näkee, että ne on ihan niin kuin kylkikylässä tuolla. Eli tuosta voisi ottaa niin kuin nollan ainakin pois. Mutta joo, siitä palautti valtamedialle, että laskekaa ne. Tuosta voi helpommin laskea, niin kuin, ehkä parikymmentä tuossa rivissä, 24. Tuossa on niin tuommoinen mökkö 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. No, 1000 tässä laskettuna, että sellaista. Joku voi laskea tarkemmin, jos haluatte pikseleistä lähteä katsoa, niin mä nyt zoomaan tuohon. Niin vaikka yksitellään, mutta se on helppo, kun laskee, se on se 10 jonon tai 15 jonon, kuinka paljon tuo yksi jono onkaan, pieni jo pikselit, niin siitä se sitten tietää. Mutta joo, se mä voin lyödä päällipantiksi, että tässä kuvassa ei näy 100 000 ihmistä, että tähän kuvaan mä luotan enemmän, jos näitä vertailla keskenä, niin tämä ei pidä kyllä paikkaansa. Ei ole mitään uutta, että taas valtamedia jostain syystä keksii nuo luvut päästään. Ei siinä mitään, Vespa kuittaa, ainahan tulee videoilla, video saa jakaa, saa tykätä, saa tilata kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa, oot katsellut mun videoita, tykkäät näistä, niin tilaa ihmeessä, se on ilmasta. Ja saa lahjoittaa massa, jos kiinnostaa, ne menee tuonne Suomen Galaktisen Liiton käyttöön meidän yhteiseen varantoon. Ja niitä käytetään sitten näin, no tää kamerahammus hankittu, tää on Suomen Galaktisen Liiton käyttö, mä käytän tätä nyt myös näihin muihin videoihin. Niin tää on sitä monikäyttöistä touhua tämä. Mut joo, ei tässä muuta, ei tässä varmaan se ihmeempi, toivottavasti tulee uusia tilaajia ja pidetään lippu korkealla, niin kuin mä aina oon sanonut, ja saatte päättää itse, mikä se lippu on. Ja mulle se on Suomen lippu, ja jollekin se voi olla Pridein lippu, ja nyt kun tuolla muun muassa, mä sanon tämän vielä loppuun, pakko näistä lipuista. Suomen laissa on tämä Suomen lipun häpäseminen muun muassa. Se, jos sä menet Pridein lipun kanssa, sä et häpäsä todellakaan Suomen lippua silloin, että millään tavalla. Mutta se, että jos mennään johonkin salkoon vaihtamaan, tai esimerkiksi kolme lippua keskellä on Pride-lippu ja sivussa on Suomen liput, niin silloin se on Suomen lipun häpäisimistä, koska se Pride keskittyy. Et keskellä pitää aina olla Suomen lippu, tai niitä pitää olla enemmän, tai jotenkin, että se on dominoimassa asemassa. Eli toi rautatieaseman lippu muassa, niin mä en tiedä, miten siellä ulkomaiset osaisi liikkua, kun siellä on nyt ollut Ukrainan lippu, nyt sieltä tulee Pride-lippu ja nyt tulee takaisin Ukrainan lippu. Mitä jos se Suomen lippu? Mä en tiedä, kuinka ukrainalaiset se Ukrainan lippu on niin pelastanut siellä VR jossain maastossa, niin kuin, että eikö se voisi olla ihan Suomen lippu vaan, hei, come on, kyllä me tiedetään, missä maassa me ollaan, että niin kuin, mä ainakin rakastan tätä maata ja näitä ihmisiä, mitä täällä on, mutta mä vihaan tätä politiikkaa, no vihaa aika korkeaa, no aika läheistä, mitä todellakin varmaan huomaatte, että vihaan, en tykkää ainakaan meidän politiikasta, haluaisin, että se menisi paremmin, mulla olisi paljon parempia vaihtoehtoja siihen, en tykkää, mitä näitä asioita on hoidettu sitten täällä ja Suomen henkeä niin kuin poljetaan koko ajan. Sitä poljetaan koko ajan, valitettavasti. Ja
Mä haluaisin, että meidän lapset eläisivät turvallisessa syvässä yhteiskunnassa, missä saa päättää, mitä on, mutta ilman, että heille pitäisi tuputtaa sitä jotain näkökulmaa siitä, että mitä voi olla tai mitä niin kuin, tiedätkö sillä, että onko tuolla pimppi tuolla pojalla? Suurella todennäköisyydellä ei ole. Kuitenkin puhutaan vähemmistöistä, niin ehkä olisi järkevämpää sitten puhua niistä vähän myöhemmässä iässä. Et siitä mä oon tämän, mikä tää, oliko tämä nyt Juha Mäenpää, hänen kanssaan on ihan samaa mieltä tästä. Nähdään tulevalla viralla, taas oli pitkä. Se on morjens.